Terve terve vaan kaikille. Se oli sitten Lara Croftia ja Tomb Raideria. Ja... Niin. Eiköhän nyt lähdetä taas. Meillä on nyt taas tämä meidän punainen takkimme päällämme jälleen, joten... Let's go! Kuultiin ammuskelua tästä ihan läheltä Jacobon vaarissa. Fuck! Advancing! Cover me! I've got her! Got your back! Give me covering fire! Suppressing fire! We got a man down! Throwing a grenade! Vittu! Juokse! Keep firing! Grenade out! He's dead! Please. I got you covered! Keep hurt! Ei. Kun Lara. Lara, sä et kuole nyt, et. I got you covered, mutta et kyllä kauaa. Kuka missä ja milloin? No hyvä, siinä on niinku just kohtaa. Siinä on siis ihan paras. Noin. Miks se viimeinen? Mitä ja vittu? Ei. Move out! Make it quick. I think I heard something. I'll take a look. Grenade out! Take position! We got a man down! Piilo. Give me cover fire. I'm under fire. Give me some cover fire now. I got a hit. Laying down covering fire. I got an eagle. She's hit! Kyllä yhtään niinku, ei yhtään mitään helaa. Et niinku, jos nyt vaan pääsin tästä ihan silleen.
se luutannu edes? Jacob, I got so much to teach you. Jacob, I think I'm close to the train yard. Are you there? What's that? Fuck. Onks tää niinku... Oliks tää nyt tää meidän niinku, et Jacob kuolee, sit meidän pitäis mennä sen niinku sinne. What took you so long? I thought I lost you back there. Sormi kävi hakes vaatteet. Not a chance. Thanks for getting me out of that place. Let's move! We can get up through there! Watch out! Fuck. Kyllä mä en tykkää näistä yhtään. Siis mä en tykkää tässä sen takia, koska nää peilikivahti aivan saatanasti. Näettekin tästä hienosta kokemuksesta, jota näen juuri edessäni. Ja vittu, meidän pitäis hypätä. Jacob, niin, mä luulen, että tulee taas. Selvis. Koska toi on perus, että ne heittää sen musta ruudun silleen, että sä melkein kuolet. Joo. Jacob? Jouttiks me eroon siitä? Sä oot aivan jäässä. Ja se helikopteri tulee. No well, this is nice. Joo, kiva. Koska mä halusinkin. Mä halusin tämmösen kokemuksen. Go! Lara! Se kun puolet näistä kuolemista on vaan sitä, että Lara ei tottele vaan. Fucking bullshit! Ja
joku haluaa kokeilla tehdä tätä 14 freimiä, okei, no 14 freimiä ei nyt paha mitään. Mulla katosi niinku freimit tossa välissä, että mä en tiedä mitä tapahtui, mutta se tippui taas veteen, mut niinku... Itse mä ajattelen tätä videomateriaalia, mistä tästä tulee. Dad, is everything alright? Dad? Mä unohdin, että se menetti sen nuorana. Fuck. Sano, please, it's Jacob. Take it easy. Kiitos. Drink this. It'll help. You could have left me in that river. Would you have left me? I'd have thought about it. What makes you think I didn't? What makes you risk so much to come here? The divine source. I know what you're looking for. But I want to know why. When I was young, it was just my father and I. He was an archaeologist, too. In his last years, he was obsessed with myths about immortality. Of course, no one believed him, including me. Our last conversation was a fight. He took his own life. Mitä musta tuntuu, että se ei käynyt ihan noin? I thought I'd come to terms with it, but... Something else happened. And I saw something that I thought was impossible. It changed everything. I realized my father was right. He died alone and broken. But he died for something. So you believe the divine source is real? I honestly don't know. But if there is any truth to it, I have to find out. It needs to be researched and studied. It could make a difference to the world. It's not something to be hidden away. A difference is not always for the best. Would you wish Trinity to have the secret to immortality? Of course not. Kiitos. Then I would ask you not to abandon your quest, but to alter its path. Alter its path. Join me and my people. Help us repel Constantine and Trinity. Then after that's done. And you leave our valley untouched. But knowing that you've done the right thing. No. I'm sorry. I can't do that. Lara, edes kerran elämässä kuuntele mua, please. Or won't. I'll fight Trinity with you, but my goal remains the same. If I give up now... You'd feel like you'd be letting him down. Not just him. I need answers, Jacob. I need to understand. You're leaving. I can't study our portion. Right now, my concern is for my village. It's over the mountain pass. A day's journey on foot. But there may be a faster way through the old copper mine. Okay. You rest. I'll be back soon. Sinne on päivän matka, mutta joo. Hei, by the way, luuleks, että Lara jäädut tänne lepäilemään? Niin, siis just nimenomaan. Jacob, are you there? Miks tää haluaa vaihtaa mun vaatetta koko ajan? Minä haluan sen. Damn it. Where is he?
Sarkain. Mä oon tossa. Tonne pitäis päästä. Okei. Onks tässä... No ei ole tietenkään mitään tulipsia, kun mä olisin halunnut vaihtaa vaan taas vaatetta. No tässä on tulisia. Alone again. Jacob's gone ahead. There's something about him that I can't quite put my finger on. It's strange, but almost comforting. Like I could tell him anything, and it wouldn't faze him. I sense no judgment from him. Yet, at the same time, he's hard to read. My instincts tell me he's a good man. He saved my life. I think I can trust him, at least for now. But I can't shake a nagging feeling that he knows more than he's letting on. Joo, mulla on vähän sama fiilis tästä tuojutusta. Tästä tulee nyt pari minuuttia lyhyempi jakso. Mutta mä veikkaan, että mä nytten... No niin, kuitenkin. Mä teen nyt tässä sen tempun, että mä jätän tän tähän. Vielä ennen toista jaksoa mä vaihdan tän vaatetuksen taas siihen punaiseen, koska mun leviväri on punainen. Mutta kuitenkin. Elikkä se muutos tulee olemaan ainut sitten, mikä on ensi jaksossa. Mutta joo, eipä tässä sitten muuta kuin nähdään ensi kerralla seuraavassa.